Ihan ekaksi, joo, 3 viikkoa. Mut mä etsin videota nyt toista kertaa, koska mä onnistuin misklikkaamaan ja poistamaan sen. Joten antakaa please vähän armoa. Ottakaa tää nostalgia kannalta tai jotain. Mä en jaksanut myöskään lähteä enää editoimaan tähän uudestaan toisella kameralla kuvattua vlogipätkää, joten se tulee nyt tähän. Mä vien yöllä puolella 6 ikkunastani ulos kuvaamaan. Sitten mä herättäen edes näille ihmisiä. Sitten mä panostan näihin videoihin. Hei, anteeksi. Sulla on samanlainen reppu kuin mulla, että saisiko läpyt? Joo.